No niin, ja mä aloitin rekordauksen muuten. No niin, ja terve taas kaikille. Me ollaan HG:n parissa. Ja tässä näköjään tuli just svamppi viereen, jossa ei ole yhtäkään sieniä. Nyt mä näen sieniä. Sieniä. Tosin sori näistä pienistä lagipiikeistä, ne vaan johtuu ihan mun tosta tietokoneesta. Mun tietokone on vähän huonossa hapessa. Ja sano säkin nyt hei jotain, herra Mulliisi ja Mömmö. Missä sä oot? Svampilla. Mäkin. Mennään kordeihin -50 ja 300. On. -50 tonnia. Ei väärä suunta. -50 ja 300, oot siellä. -5. Mulla kestää. Se on aika kaukana. Okei, no tuu Niin. sitten. No tuu sitten kordeihin 0 ja 400, -400. 0. Joo, 0. No kun mä oon siellä. Mä oon nyt 0 -40. Ai 0 ja -40. Niin, ja täällä on 2 tyyppiä, jotka on mun tiimiläisenä eilen. Jotkut vaan kerää. Mä juoksen vähän kauemmas, niin ne ei tapaa. Kerro mihin kordeihin mä tuun. Oota, ihan kohta. Onko se? Miten saa sen kuukiin? Miten sai sen kuukiin? No, hakkaa näitä näitä, mitä nää on, sieniä. No niin, nyt mä sain sen. Nyt mä oon +100. Plus 100 ja -25. Ok, mä tuun. Ai joku tappaa mua. Mä delasin. Mennään Sä et uusiksi. käyttänyt sitä kuukimonsteria, sä olisit jo tappanut sen. Ai oisin vai? En mä saanut mitään strenaa. Sä et tiennyt edes. Siitä saa niinku yhden kookia ja kun sä syöt sen, niin sä syöt sen ihan heti. Tuuteen. Mutta mä menen tappaa ton tyypin, joka on tuolla Tuu videossa. uuteen. Tuu nyt uuteen. Mä kuvaan. Ihan kohta.